Jos saisi niinku ihan oman maailman muokata, niin kai se olisi silleen, että aika autiota rantaa saisi löytyä. Hyviä frendejä ja rakkaita ihmisiä ja lämmintä vettä ja tosi paljon aaltoja joka päivä. Äärimmäisen vaikea kuvitella fiilistä, kun ikään kuin liitää veden pinnalla. Evät vaan huutaa, vinkuu ja vesi roiskuu ja aallot pauhaa. Mietin monta kertaa, mulla on lauta Kainuussa, mä katon, tulee isoja aaltoja. Mietin, että hei, jäbä, sä oot Suomesta, mitä sä teet? Älä mene sinne, me pelaan lätkää tai jotain. Sitä en mä tiedä, sitä on aika varmaan vaikea kuvitella, miksi on vienyt kokonaan koko jäbä. Syyttämällä syntymään satut tänne Suomeen, minkä sä teet. Se on vaan otettava kaikki ilo irti siitä, mitä tarjotaan. What do I think about surfing in Finland? Fucking cold, mate. I had icicles on my hood in 20 minutes we've pretty much finished it. It was hardcore. Kun mä olin ammattilainen surffaaja, mä olin tämmönen photosurfer. Mä en ikinä olisi uskonut, että täällä Suomessa pääsee surffaamaan. Jos sä haluat tehdä jotain ja sulla tulee hyvä fiilis, kun sä teet sen, niin sitten sulla on se stoke. Ja sä haluat tehdä yhtään mitään muuta, mutta surfata. Finnish surfers, yeah? Carry on. You keep riding those waves that you've got in Finland. Those big ass, great waves.